Vuonna 2006 mä näin Eero Aarnion kirjassa semmoisen Copacabana-nimisen pöydän ja mun mielestä se muistutti tosi paljon kitararunkoa. Siitä tulikin idea ottaa yhteyttä Eero Aarnioon ja ei kestänyt montaa viikkoa meidän ensitapaamisesta, kun Eero Aarnio pyysi Copacabana-kitara ja se oli ihan millille juuri tämä, mikä sitten tässä nyt numero 001 on sitten valmiina. Sitten ystävät alkoivat kyselemään multa, että mitäs tää Eero Aarnion tuotteita, että mistä niitä oikein voi hankkia. Kerroin, että Aero ainakin on yksi sellainen paikka, mistä saa pallotuolin ja olisikohan Asko, josta löytyy valaisin. No mulla sikisi siitä ajatus, että miten tätä voitaisiin parantaa, että jos aikaisemmin oli Askon pallotuoli ja myöhemmin Adeltan pallotuoli, mä ajattelin, että mitäs jos ne kumminkin olisi Eero Aarnion pallotuoli. Verkkokauppa oli helppo, luonnollinen tapa saada mahtumaan kaikki se materiaali, mitä Eero Aarniolla on. Että olisin vaatinut aika suuren hallin, että olisi pystynyt esittelemään kaikki ne tuotteet ja huonekalut samassa tilassa. Toki verkkokauppaa tukee erittäin hyvin jonkinlainen fyysinen paikka ja tästä syystä me avattiin keskeiselle paikalle Helsingin erottajalle showroom, joka yhteistyössä Unikulman kanssa. Ja se on oikeastaan paikka, mistä ei niinkään löydy Eero Aarnion näitä vanhoja klassikoita, vaan pikemminkin hänen viimeisimmät uutuudet ja joitakin prototyyppejä. Eero on aina täällä showroomilla vastaanottamassa vieraita, jos mä en ole. Mutta mennään me katsoa Veikkolaa ihan livenä. Moi! No niin, moi! Tervetuloa kaikki! Tästähän se aina kaikki lähtee. Periaatteessa mä piirrän tämän pöydän ääressä sitten, kun mulla on ihan kirkas ajatus, niin sitten mä lähden tekemään siitä ihan työpiirustusta. Ja mä teen ne vielä kaiken lisäksi yhteen mittakaavassa. Ja sitä varten mulla on tämmönen jumalaton pöytä ja välillä tääkin käy liian pieneksi. Tästähän se sitten lähtee, jos mä piirrän mööpeleitä, niin ensimmäinen asia, että mä piirrän siihen, tää on nyt kuvannollista piirtämistä, piirretään niin kuin lattiataso. Ja sitten nämä mitat on mulla jo niin selviä, että sitten kun lähdetään piirtämään, mä piirrän nyt mukamas tuolin. Mä piirrän aina sivukuvan ja näköjään niin päin, että istunnon on täällä aina vasemmalla. Ja sitten tähän tulee luonnollisesti etukuva. Usein kysytään, mistä saa idea ja inspiraation. Ja ihan loogisesti sitä ei pysty määrittelemään. Paras vastaus ihan omasta mielikuvituksesta. Monesti sanon, että idea tulee ihan unelmista ja halusta toteuttaa. Joo, Eeron kanssa on ollut tosi hauskaa tehdä yhteistyötä. Kun katsoo Eeron muotoilua, niin se ei ole hirveän otsakurtusta tehtyä. Että se on just sitä, minkälainen Eero itse on. Että hyvin leikkisä, lämmin ihminen, ei pelkää todellakaan mitään uutta, vaan heittäytyy aina intohimoisesti noissa suunnitteluissa, niin kuin hän itse sanoi, sillä varmuudella, mikä täydellinen tietämättömyys suo, mutta itse asiassa hän kyllä tietää tosi paljon. Sitten minulta kysytään vielä monesti haastattelussa, miten tietokonetta mä käytän. Ja mä sanon aina, että tämä on tulostin ja tietokone on täällä ja mitään muuta ei tarvitse. Tulevaisuus on tässä ja ideoissa. Siihen ei tarvitse tietokonetta. Tänä vuonna on 10 vuotta, eli juhlavuosi siitä, kun 2008 perustettiin maailman ensimmäinen suunnittelijan nimeä kantava verkkokauppa. Selkeästi verkkokauppoja ja ostoksia käytetään yhä enemmän kännyköillä, eli päätelaitteet on pienentyneet koko ajan, niin nyt sitten seuraava vaihe, mitä juuri tehdään, on pyrkiä saamaan verkkokauppa ja sen käyttö sujuvaksi myös sitten kännyköille. Me ollaan nyt etelässä Espoossa ja Suomi on aika pohjoisessa, niin voisi sanoa, että myyntialueet on tästä etelään. Ja tätä voidaan johtaa täältä. Tämä on just ehkä se verkkokauppojen paras ominaisuus, että mun ei tarvitse olla tuolla hikisessä toimistossa tai kivijalkamyymälässä.